No niin, moi. Nyt tässä on tää mun Minecraft. Mä teen nyt tällaisen Minecraft-videon. Mä aivan nyt heti, kun en jaksa noita vanhoja. Mä en etsin nimiä yhtään. Ja mä en jaksa alussa. Mä en jaksa koskaan pitää noita hirviöitä päällä. Varsinkaan silloin, kun mulla ei oo aseita. Ja mä laitan aina aloitusarkun. Tai melkein aina. Koska se on kivempaa. Noista monstereista ja hirviöistä. Mulle tulee kauhean stressi ja mä lennetän hermoni helposti, kun mä pelaan niillä. Joten älkää kysykö. Joo. Älkää kysykö myös sitä, onko tyttö, koska mä oon tyttö. Väliä. Ihan sama. Mistäs mä lähtisinkään? Missä se alussa? Tuolla. No niin, sitten tää. Ai no tää ei oo ees ollut mikään hyvä. Joten pari kiviä. Tän joku vuosi sitten. Ei mitään ihmeellistä mahtavaa. No. Ja miten mä kuiskin, kun ei niin kuiskoit siellä kieskuu. Se on nykyisen käsitekseni. Joo, mä oon sen verran muutamien tyyppien mielestä hauskaa kuunnella, kun mä pelaan. Saatan jotain ihme hämmennyksiä tehdä keräämällä laulamaan lasten lauluja tylsistyneenä. Niin sanoin, että olisi kiva nähdä näitä mun jotain videoita. Mutta en mä tietenkään varmaan ei se kuulosta niin hauskalta. Joten tyyppisten mielestä varsinkaan. Ihan sama paskat. Ei ne välitä. Okei, lähdetään nyt etsimään hieno mestaa. Jännä mestaa. Katokana. Onks mun takan kanoja? Onks mun nytkään kanasta? Näin on helppo tappaa. Tämä on sama. Rauhallisella on. Näin. Tän ei mä mitään ihmeellinen tyyppi oo. Kunhan laitan tällaisia sekoiluja YouTubeen. Ja toivon, että muutaman tilaajankin saan. Kato porsas! Mahtavaa! Saan vähän ruokaa, vaikka ei tässä rauhallisella edes tarvii ruokaa oikein. Kaikki valmiina. Nyt tuolta en lähde menemään. Vaikutukset olisikin ihan kivoja. Joo, mun tällaisella yhdellä hauskalla serverillä. Se ei mikä se nyt onkaan. Kumminkin. Sellaisen paikan, jossa oli kauhean sokeloinen kaivos. Ja siellä oli koko ajan löysin jotain kultaa, rautaa ja hiiltä. Ne ei ollut ainakaan sohdista pulaa, sen voin sanoa. Joskus niitä kehiin saattaa olla pulaa. Tonne mä voisin lähteä. Mistä täältä löytyy? Miten jännä mesta. Eikö siinä aloitusarvoissa pitäisi vaan 2 ryhtyä maalle? No ei se oo yhtään mahtavaa. Paskaa elämä, paskaa. Okei, miten mä selitän tästä? No ihan sama, tässä oli nyt tällainen lyhyt video. 4 minuutin video, ihan sama. Tää on tällainen lyhyt aloitus. Mä sitten jatkossa laitan lisää videoita. Toivottavasti tän pieni esittely. Mä siis pelaan Minecraftia Pro Hotellia ja laitan niistä videoita. Joo, muistakaa tilata.
Tai no, odottakaa vaikka seuraava video ja kattokaa se. Mutta muistakaa silti tilata, koska olisi ihan kiva sellainen tilaajakin. Joo, tässä se nyt oli sitten. No niin. Kiitos kun katoit. Ei tässä sitten muuta. Heippa!